olen Jessica. Ensimmäisen kerran voitin Mr. Greenin nettikasinolla 2 miljoonaa euroa. Ja muutama kuukausi sen jälkeen voitin toisen megajackpottini 4,5 miljoonaa euroa Mega Fortune-pelissä. Tietenkin Mr. Greenillä, maailman parhaalla nettikasinolla. Seuraavalla kerralla saattaa olla sinun vuorosi. Nähdään Mr. Greenillä. You can make your dollar count on Mr. Green. Moi. Te tiedätte, että mä en ole hirveän innokas salilakävijä. Ja en kyllä ihan kamalasti kotonakaan mitään jumppaile, mutta aina välillä sitä innostuu jotakin, ja varsinkin, mikä se on ihan kiva, niin kun ostat itsellesi jotain uutta, mukavaa, niin sulla on semmoinen hyvä fiilis, vähän niin kuin muka ruveta edes jumppaamaan, vaikka et sä niin kuin tosissaan sitä tekiskään. Mutta pelkästään, tiedättekö, laittakaa vaikka niin kuin jumppavaatteet päälle tai jotkut urheiluvaatteet päälle, niin teistä jo tuntuu siltä, että olette tosi urheilullisia näin korona-aikaan, vaikka ette oikeasti mitään tekisikään. Mutta mä ajattelin pikkasen piristää teidän päivää ja tein sellaisen hauskan, pikkasen voi sanoa, että vähän huumorilla höystetyn jumppavideon teille. Eli ihan siis lähdetään pakaroista liikkeelle, mitkä on ne mun oikeastaan suosikkialueet, mitä mä tykkään jumpata, jos mä jotakin jumppaan, niin päästään kattoo, mitä mä oon keksinyt teille. Sä oot aina kaverina. Helppo tehdä, kun olet siinä.